Lumisatama. Kesä oli kääntymässä syksyyn, kun luonto muutti värejään ja hiljentyi kohti viileämpää vuoden aikaa. Sebastian käveli länteen kohti lakeuksia toiveenaan nähdä Pohjanlahti, sen upeat merenrannat ja kimmeltävään horisonttiin laskevan auringon. Hiekkatie vei hänet läpi tiheän metsän. Metsä tarjosi hänelle linnunlaulun lisäksi havupuiden tuoksun ja kostean aamuisen sään. Mielessään hän hyräili hänelle rakasta musiikkia. Merenranta ei olisi enää kaukana. Sebastian jatkoi retkeään hymyhuulillaan. Pienet joet ja järvet johdattivat Sebastiania oikeaan suuntaan. Hän huomasi kuitenkin aamuisen sumun tihenevän hänen edetessään kohti merenrantaa. Onko jo tulossa yö, hän mietti hämmentyneenä, kun pimeys oli jo laskeutumassa metsään. Aika on kulunut nopeasti, parasta etsiä yösiä. Sebastianin mieleen syntyi huoli tulevasta yöstä. Ei ollut mukavaa viettää yötä keskellä metsää. Hän saapui 2 metsätien risteykseen. Kohti toista tietä osoitti kyltti, jossa luki haalistuneesti Lumisatama. Sebastianille nimi oli vieras. Hän päätti kuitenkin lähteä kaupunkia kohti. Sumu oli sakea, mutta kaukaisuudessa paistoi kirkas valo. Sebastian kuuli myös läheisen meren villin aallokon. Se kuulosti voimalliselta ja vihaiselta. Valo kiehtoi Sebastiania ja hän päätti seurata sitä. Musta taivas oli täysin pilvien peitossa ja kuun näki vain tarkkaan katsovat kulkijat. Pian hän saapui terävän kallioiselle reunalle, jossa seisoi korkea majakka. Myrskyinen aallokko löi vasten teräviä kiviä. Näky oli odottamaton. Sebastian oli kuvitellut Pohjanlahden rauhoittavaksi ja kauniiksi paikaksi. Hieman pettyneenä hän kuitenkin päätti kiivetä majakan korkeuksiin. Sieltä hän näkisi meren paremmin. Majakan sisällä ei ollut muuta kuin kiemurteleva portaikko. Sebastian kiipesi ylös ja saapui isolle kiviselle ovelle. Se oli varmasti valtavan painava. Joku oli maalannut oveen hopeanvärisen kysymysmerkin. Sebastian ihmetteli kysymysmerkkiä hetken. Uteliaana hän yritti avata oven, mutta turhaan. Siinä ei ollut minkäänlaista kahvaa tai nuppia. Ovi pysyi visusti kiinni ja Sebastian luovutti. Ulkona oli jo täysin pimeää. Pieni tihkusade sai Sebastianin värisemään kylmästä. Tuulikin oli voimakas ja pahantahtoinen. Ehkä aamulla meri on jo rauhoittunut, hän pohti. Kiireellä hän lähti kohti Lumisataman katuja. Kaupunkia ympäröi salaperäinen pimeys, joka oli nielaissut sisäänsä joka kolkan. Kivisiä katuja reunustivat tummanpuhuvat rakennukset, eikä yhdessäkään ikkunassa ollut valoa. Asukkaita ei näkynyt ollenkaan. Aavemainen tunnelma leijui kaupungin yllä. Sebastian saapui tummanharmaan patsaan luokse. Patsas esitti kalastajaa, joka oli ylpeä saaliistaan. Nähtävyydestä hän päätteli kaupungin olevan tiukassa suhteessa meren kanssa. Mutta miten kukaan kalastaisi niin vihamielisessä meressä? Sebastian päätti tutkia kaupunkia lisää ja etsiä suojaa sateelta. Hento valo pilkisti eräästä ikkunasta. Sebastian luki oven vieressä roikkuvan kyltin. Lumisataman Grove. Rohkeasti hän avasi oven ja astui sisälle huoneeseen, jossa tuoksui vanhalle kirjalle. Sisällä oli yhtä kylmä kuin ulkona. Paikka oli rakennettu kelohongasta. Takassa tanssi lämmittävä tuli, joka oli kuitenkin punaisen sijasta vaalean harmaa.
Grovin tiskillä istui vanha mies, jonka parta oli yhtä harmaa kuin takkatuli. Hänellä oli edessään juoma. Paikalla ei ollut ketään muuta, ei edes työntekijää. Selkäkyyryssä mies hörppi juomaansa ja kääntyi sitten katsomaan Sebastiania. Komea nuorukainen, mitä sinunlaisesi elämää täynnä oleva mies tekee täällä harmaassa pikkukylässämme? Sebastian vastasi lannistuneena. Tulin katsomaan Pohjanlahtea, mutta taitaa olla väärä aika sille. Aina on väärä aika meidän kaupungissamme. Aina on vain pimeää ja kylmää. Se on sen majakan syytä, totisesti. Saanko kysyä nimeäsi, kysyi Sebastian kohteliaasti. Olen ukko. Koko kylän ainoa ukko, joka sentään viettää aikaansa muuallakin kuin käpertyneenä pimeään kammariin. Oli outoa, että kaupungin asukkaat pysyttelivät visusti sisätiloissa. Ukko oli varmasti nähnyt ja kokenut paljon. Onneksi hän oli Grovissa samaan aikaan Sebastianin kanssa. Sebastiania kiehtoi kuitenkin enemmän majakan arvoitus. Miksi pimeys olisi majakan syytä? Miten majakan ovi avataan, hän kysyi aidosti kiinnostuneena. Kukaan ei tiedä. Ainoa vihje on tämä haalistunut valokuva, joka on ainoa todiste siitä, että ovi on joskus ollut auki. Mutta kuvaa ovat monet tutkineet, eikä vastauksia ole ikinä tullut. Kaikkein älykkäämmätkään ihmiset eivät ole tätä ratkaisseet. Ukko ojensi Sebastianille mustavalkoisen valokuvan, jossa näkyi majakan lisäksi kuohuva meri ja selkeä taivas. Vanha mies kääntyi takaisin juomansa ääreen. On tämä kamalaa, juomakin maistuu ihan tuhkalle. Voi kuinka ikävöin sitä mansikoiden ja viinin makua, jota niin rakastin. Sebastian kiitti miestä ja palasi takaisin kulkemaan surullisen kaupungin katuja. Hän halusi aidosti auttaa ukkoa ja muita kaupungin asukkaita. Majakan arvoitus oli ratkaistava. Jos hän saisi salaperäisen oven auki, niin ehkä myös meri tyyntyisi sellaiseksi kuin hän oli sen kuvitellut. Lähellä rantaa oli ikivanha puinen penkki, jolle Sebastian istui miettimään. Hän tutki saamaansa valokuvaa tarkasti. Mikä tässä kuvassa poikkeaa nykyisyydestä? Kaikki kuitenkin näytti samalta. Kuvan majakka oli täysin samanlainen kuin nytkin. Valokuvan salaisuus pysyi visusti salaisuutena. Lannistunut Sebastian huokaisi syvään ja nojasi voimakkaasti penkin selkänojaan. Tilanne oli toivoton. Mielessään hän matkasi kohti unelmiensa merenrantaa ja seikkailuja, jotka veisivät hänet täysin toiseen paikkaan. Hänen mielensä Pohjanlahti oli ystävällinen meri, joka johdattaisi hänet hellästi länteen ilman minkäänlaista vihamielisyyttä. Todellisuus oli kuitenkin erilainen. Mietiskely rentoutti Sebastianin ja hän nukahti. Oli vaikea tietää varmasti, kuinka kauan aikaa kului merenrannalla nukkuessa. Sebastianin mielessä liikkui kuvia kysymysmerkillä merkitystä ovesta ja sen takana odottavasta ihmeestä. Yhtäkkiä hän havahtui hereille ja katsoi korkealle komeilevaa mustaa taivasta. Pilvet olivat kaikonneet ja tilalla oli puolikuu ja tähtitaivas. Äkkiä hän ymmärsi saaneensa loistavan ajatuksen. Ajatus iski häneen kuin salama. Siinä se, Sebastian hihkaisi. Taivas on kuvassa täysin selkeä. Nopeasti hän juoksi takaisin kohti majakkaa. Oli toimittava äkkiä, ennen kuin pilvet peittäisivät taivaan taas. Hän nousi portaat juosten ja saapui lukitulle ovelle. Kaukana taivaalla Otavan tähtikuvion 7 tähteä loistivat kirkkaana. Lukittu ovi aavisti Otavan läsnäolon ja hopeinen kysymysmerkki alkoi hohtaa. Hohto voimistui ja voimistui nopeasti. Pian kuului hentoinen klik. Varovasti Sebastian työnsi ovea, joka kuin ihmeen kaupalla aukesi.
Sen takana oli sokaisevan kirkasta ja jostain kuului heleä ääni. Lämpö täytti Sebastianin kehon välittömästi. Kiitos yksinäinen matkaaja, selvitit majakan arvoituksen oikein nokkelasti. Kuka olet, kysyi Sebastian hämmästyneenä. Olen valonhenki. Kauan sitten minut lukittiin tänne. Lumisataman ilo ja elämä katosivat samaan aikaan, mutta nyt olen vapaa tuomaan valon takaisin tähän pieneen kaupunkiin. Otavan valo vapautti minut vihdoin tästä horroksesta. Valon henki oli kaunis olento. Sen säihkysiivet kimmelsivät kuin kulta ja sen vierellä oli ihanaa olla. Se kumarsi kiitokseksi Sebastianille ja sen valon peittämistä kasvoista näki onnellisen ilmeen. Nopeasti henki lensi alas vankilastaan ja liiteli lumisataman yllä, tuoden elämän takaisin joka kolkkaan. Pimeys poistui välittömästi, sade lakkasi ja sumu hälveni. Kaupungin asukkaat astuivat hämmentyneenä ulos kodeistaan ja ihmettelivät tapahtunutta ihmettä. Kaikkien kasvoja koristi leveä hymy. Ukko saapui myös kadulle iloisesti nauraen. Oli kuin suuret juhlat olivat alkamaisillaan. Sebastian katsoi näkyä tyytyväisenä, mutta kuulosteli samalla merta. Pohjanlahti tyyntyi nopeasti syvän siniseen rauhallisuuteen. Kaikki oli taas juuri niin kuin piti. Ukko tapasi Sebastianin merenrannalla. He kättelivät ystävällisesti. Olemme sinulle ikuisesti kiitollisia, Sebastian. Ansaitsisit suuremman palkan teostasi, mutta valitettavasti minulla ei ole muuta annettavaa. Vanha mies johdatti nuorukaisen kohti kaunista puista venettä, jota ei selvästi ollut käytetty pitkiin aikoihin. Tämä on vanha kalastusveneeni. Olen itse jo liian vanha kalanpyyntiin, mutta ehkä se johdattaa sinut uusiin seikkailuihin. Hyvää matkaa! Lämpimästi halattuaan ukkoa, Sebastian nousi veneen kyytiin ja lähti kohti tuntematonta. Matka jatkuisi länteen niin pitkään kuin hän vain jaksaisi matkustaa. Ken tietää, mihin hän vielä päätyisi, mutta yksi asia oli varmaa. Lumisatamaa hän ei unohtaisi koskaan.